No niin, terve taas. Nyt kävin tuossa kantarellia keräämässä. Tuommoinen ämpärillinen löytyi melkein pirusuuri. Tuosta jo aikaisemmin kävin hakemassa ja muualtakin niitä on käynyt. Tuossa on semmoinen vakipaikka, tuossa on aina nyt aina löytynyt. Täytyy nyt sanoa, että tämä on ollut piru hyvä kantarellimuus. Niitä on. Voi olla, tuossa on mun syksyn viimeiset kantarat. En tiedä, tuleeko enää kerättyä. Niitä on jo, mulla on useita pusseja tuolla pakkosessa. Niin. Aika puhtaanakin nämä nyt sain. Kerätty. Mulla on tuossa veitsi. Ei ole pahemmin multaa eikä roskaa. Muuta kuin liottaa ne tuolla lavuaarissa ja vähän putsailee. Ja ottaa vedet tuota. Vedet niistä pois ja laittaa pakkaseen. Aika vähän oli tuolla rouskuja. Haaparouskuja ja sitten tuota karvalahja, mutta tuossa muutama otin, mutta en mä niitä rupea keräilemään tuota, niin mulla on vielä entisiäkin tuolla jonkin verran. Se on tässä nyt perjantai-ilta, kello jo vähän oli 6. Tuossa sitten puolukatkin kävi keräämässä ja nyt on tuota tämäkin homma tässä niinku selvä, että sain sen tehty, mikä oli tarkoituskin. Niin poispäin. Komia on keli, sanoi juu. On komia. Ei tuule, on tyyni nyt ja tuulikin on tyyntynyt. Eikä se tänä päivänä paljon tullutkaan. Eli on ihan tyytyväinen tähän saaliseen. Tuosta otin pois. Siinä oli aika isoillakin muutamia, että mennyt jo vähän niinku huonoksi, mutta ihan hyvä kama toi vielä on. Tehdään tässä sen kummempata, niin palataan taas asiaan, kun aiheuttaa ilman. Tulee se vaan.